pannaan nauhoitus päälle ja lähdetään tekemään pientä robottisolua ja otetaan sille työkalu käyttöön ja silleesti. Katsotaan, jos ajatellaan, että mä odotan täältä ensiksi joku robotti. Otetaan nyt vaikka tällä kertaa kun vaikka tuommoinen, no ei niin noin iso, otetaan tuommoinen 2600, niin vähän pienempi robotti. Ja sitten semmoinen 185. Tämä on varmaan sama, mikä mulla oli tuossa viimeksi, mutta ei sillä väliä. Täällä on robotti. Sitten me tarvitaan sille työkalu. Mennään täältä Equipment Builderista, käydään hakemassa vakuumityökalu ja tehdään vakuumityökalu ja nythän se näkyy tosiaan tuolla tuo aihio ja pistän sinne 100 milliä, voisi olla tuo työkalupisteen paikka tai vaikka 150 toi korkeus. Flangediameteri 60, aika pieni tämä meidän vaippa tuolla. Ja sitten 300 kertaa 300. Me tehdään sellainen, pannaan sinne, tai tehdään vielä pienempi. 200 kertaa 300 sellainen imukuppihässäkkä. Väriksi otetaan tällä kertaa tuollainen komea väri. OK, create. Close. Sitten mä heitän tämän tuonne. Ja heitän tuonne robotille tämän työkalun ja sitten se kysyy, että päivitetäänkö se paikka. Yes. Niin me saadaan sitten se gripperi tuonne kärsään kiinni. Okei, nyt meillä on se siellä kiinni. Robotista puuttuu kontrolleri. Täällä on kaikki harmaana, paitsi nivel kerrallaan ajo. Sitä voidaan harrastaa, mutta ei sitten muuta, että se on pelkkä mekaniikka nyt. Niin tuodaan nyt se kontrolleri tänne kans heti tässä vaiheessa. From layout. Finish. Ja että me pystytään sitten ajamaan tätä gripperiä. Oikeastaan voitaisiin tehdä nyt sellainen setti, missä otetaan toi kunnolla käyttöön ja tehdään IOT sinne ja tehdään sellainen minimiversio tästä touhusta. No itse asiassa nythän me voitaisiin tuoda se kuljetin, tuodaan se kuljetin sieltä import library ja rows from library ja mä laitoin sen sinne, että se on nyt se sama mikä se product feeder versio 1, minkä mä äsken sinne tallensin, niin otetaan se sieltä, niin sieltä pamahti nyt se kuljetin tänne. Ja nyt mä otan liikuttelujutu ja siirretään sitä pikkasen. Pistetään nyt se vaikka tuohon sen viereen. Siitä se on varmaan mukava poimia noita kappaleita. Eli siellä meillä on nyt toi feederi. Ja nyt meillä ei ole mitään kappaletta sinne määritelty, että mitä se sitten syöttää. Niin voitaisiin testata tämä feederi nyt ensiksi ja laittaa se kuntoon. Tarvitaan tietysti, mitä kappaleita me käsitellään. Mehän voidaan tuoda täältä import-geometrista jotakin, jos meitä löytyisi jotakin kivoja kappaleita. Mä nyt en tiedä, ei mulla taida olla mitään sopivaa esimerkkiä, niin mä menen tänne modelinkin ja tehdään sinne yksi kappale. Tehdään nyt mielikuvituksellisesti oikein tästä joku tämmöinen vaikka 300 kertaa 400 kertaa 260 korkea.
tuommoinen chipale ja close. Sitten mennään tänne smart komponentin source. Tuplalikkaan sen auki ja sitten tänne pitää määritellä, että mitä me tehdään. Niin me tuodaan näitä part ykkösiä. Apply ja execute. Katsotaan mitä tapahtuu. Sinne se tuli. Tuli vähän häjyyn paikkaan, no niin kuin meidän mielestä nythän se tämä source komponentti synnyttää sen kappaleen sinne, mikä se on täällä kerrottu, mutta se tekee sen tässä maailman koordinaatistossa. Eikä nyt kun me siirrettiin tuota kuljetinta siitä alkuperäisestä paikasta, niin silloinhan toi laatikkokin meni väärään paikkaan. Mutta tämähän nyt on helppo sitten vaihtaa se paikka, eli nyt Y+ pitäisi vähän laittaa lisää. Pannaan 400, apply ja execute. Ei ihan riittänyt. Pitääkö se olla 600? Apply, execute. Ja sitten mä poistan täältä nämä vanhat laatikot. No nythän se on tarpeeksi keskellä tuolla. Ja ehkä se, no ehkä otetaan sitten vielä vähän X:ää vielä vähän vähemmälle. Pannaan 2600. Apply ja execute, niin nyt me nähdään, että sehän tuli oikein hyvään paikkaan meille sopivaan paikkaan. Eli tuonne syntyy aina sitten uutta kappaletta, kun halutaan. Close. Ja nyt sitten mä voisin tämän panna piiloon täältä, visible pois päältä, niin se on sieltä näin hyvin. Tuolla nyt on nyt valmiiksi yksi kappale. Nyt me voitaisiin mennä tänne simulationiin, simulation setup. Mä otan tämän robotin pois päältä vielä, että nyt ei simuloida sitä ollenkaan. Mä simuloin ainoastaan tätä feederiä. Ja pistetään playlle. Mitä ei tapahdu? Mennään katsomaan tätä belt conveyorin fysiikkaa. Se on fixed. Surface velocity on päällä. -1000, eli X:n suunta on ihan ok. Jostain syystä siellä ei päälle. Käytetään sitä pois päältä. Apply. Uudestaan päälle. Apply. Sitten se lähtee. Ja nyt se kappale liikkuu tänne päin hienosti. Ja tulee tuohon anturille. Ei tapahdu mitään. Jatkaa vaan. Elikkä nyt täytyy käydä katsoa tuo plane sensor. Itse asiassa käydään katsoa tämä koko product feederi properties. Eipäs ku. Disconnect library ensiksi täytyy tehdä, että me päästään tähän editiin. Nyt tämä edit-komponentti on harmaa. Aina kun tuodaan näitä smart-komponentteja sitä librarista, niin ne täytyy sitten irrottaa sitä librarista ennen kuin pääsee editoimaan. Ja nyt kun se on irrotettu sitä libraryista, niin nyt me voi edit komponentti ja tänne designi on aina hyvä käydä katsoa sitä, mitä täällä oikein tapahtuu. Plane sensor toimii. Se on aktiivisena. Ja mä voisin tästä klikata sen. Odotan se pois päältä päälle. Pois päältä päälle. Nythän siinä ei ole mitään kappaletta edessä. Ei. Sitten physical controller. Täällä se surface velocity pitäisi mennä kyllä nollaksi silloin, kun tuo anturi tulee. Ja tuotet synnytetään uusi kappale, aina kun tulee create partti. Okei. Mitäs tässä meidän mallissa nyt on pielessä? Pannaan uudestaan se päälle. Katsotaan tämän plane sensorin, löytääkö se tuota kappaletta edes. Löytää, mutta jostain syystä tuo ei mennyt.
Kyllä se käy nollaksi, mutta tuo ei kuitenkaan tuo fysiikkakontrolleri pysähtynyt. Okei, mennään myös katsomaan tänne. Pain sen nollaksi. Pain se täältä päälle, pois, päälle, pois, päälle. Tämähän näissä on aina sitten tosi hauskaa, kun täällä toimii täältä käsin, kun sen laittaa niin kovin hienosti. Pysäytetään se tuohon. Jaa. Käydään sitten katsoa se plane sensorin tilanne. Ei sit havaitse mitään. Nyt se ongelma on siinä, että tämä plane sensor on kokonaan tuon kappaleen sisällä. Tässähän nyt tuli oikeastaan tämmöinen aika hyväkin juttu eteen. Toi on paha monessa kohtaa myös, kun käyttää ihan gripperiä, missä on niin kuin line sensor. Et jos se line sensor on kokonaan siellä kappaleen sisällä, niin silloin se ei havaitse sitä. Ja nyt tässä näyttäisi olevan niin, että toi on kokonaan tuolla kappaleen sisällä toi sensori. Kun se ei puhkaise pintaa, niin silloin se ei tunnista. Eli nyt tässä oli, tämä oikeastaan voidaan korjata sillä, että me tehdään tästä plane sensorista, tai me siirretään sitä vaan vähän alemmaksi. Tänne close ja tuonne. Pysäytetään simulaatio. Poistetaan nämä kaikki boksit täältä pyörimästä tieltä. Ja pannaan tuo tuonne pienemmälle. Menee tänne homeen. Eli otetaan tämä plane sensor täältä käsittelyyn ja mä tiputaan sen tänne alemmaksi. Eli nyt se ei voi olla siellä kappaleen sisällä kokonaan ollenkaan. Nyt tässä on sitten se ongelma, että tämä plane sensor saattaa tunnistaa tämän kuljettimen. Niin sitten otetaan kuljettimista hiiren oikealla ja modify detect apply by sensors. Otetaan se pois päältä, että se ei, sitä ei tunnisteta. Okei. Uusi yritys. Play. Mennään tänne sourceen. Tehdään sinne yksi kappale. Close. Sitten mennään katsomaan tämän kuljettimen fysiikka. Surface velocity ei ollut päällä. Joo, mä voisin oikeastaan tuosta näin klikata tämän ja pannaan se tuolta päällä. Ja nyt sitten meillä on ehkä paremmat mahdollisuudet. Paitsi ei ollut. Tehdäänpä sinne uusi kappale, pannaan playlle. Physics control, täältä se toimii komeasti. Mikäs meillä nyt on sensed partti täällä plane sensorissa? Se ei ollut nyt aktiivisena ollenkaan. Pistetään täältä uudestaan päälle. Joo. Eli tästä tulee tällainen opetusvideo, missä kaikenlaista mahdollista tapahtuu ja sitten ei, no niin, nyt pysähtyy komeasti sinne. Sitten mä otan täältä tämän
millä voidaan töniä näitä fysiikkamalleja, heitetään se kappale sivuun, niin sieltä lähtee tulee uutta. Ja sitten täältä sourcesta mä voin vielä tykittää täältä tänne uusia bokseja sen verran kuin huvittaa. Ja nyt taas sitten siirtää tuon sivuun, niin sitten sieltä tulee lisää. Eli tämän ion vois laittaa jonnekin vaikka robotille, että robotti voi tehdä niitä uusia sinne. Okei, Ctrl Z. Nyt me ollaan tyytyväisiä tähän. Tämä Plane Sensor on aktiivisena. Täällä on aika monta juttua, vaikka tämäkin on tällainen aika yksinkertainen nyt tämä varsinainen Smart Componentin ohjelmointipuoli. Eli siellä on yksi input, millä voidaan tehdä niitä osia sinne lisää. Ja sitten Plane Sensor ja yksi tuommoinen logiikkapiiri ja fysiikkakontrolleri ja source-kontrolleri, millä saadaan tehtyä niitä kikkareita sinne lisää. Siinä edellisessä videossa on sitten ohjeet justiin tämän tekemiseen. Okei, tämä toimii. Seuraavaksi pitäisi saada tuo gripperi toimimaan. Ajetaan nyt tätä sen verran, että me saadaan... Aha. Mitä tapahtuu? Kattokaa sinne. Nyt tuli kappale ja se vähän lähti tuonne taivaan tuuliin. Niin se tulee siellä vähän varmaan huonosti se eka kappale sinne. Mutta saadaan tämä nyt pysähtymään tänne. Close, pysäytetään simulaatio ja heitetään tuota mäkeä. Mäpä käyn tsekkaan vielä tämän, että mikä tässä. Siellä tuli se ensimmäinen kappale. Niin se tuli sieltä ihan heti, kun simulaatio lähtee käyntiin. Jos sensori on pois päältä, niin se kerkee sinne pamauttaa sen kappaleen. Ja toi fysiikka ei aina kerkee oikein mukaan. Et ehkä tämä on se paras lähtötilanne sitten tälle simulaatiolle muutenkin, että täällä on jo yksi kappale täällä odottamassa. Okei. Sitten laitetaan gripperi kuntoon. Tuossahan meillä on nyt sitten poimittava kappale, mutta gripperi on nyt tällä hetkellä ainoastaan tämmöinen tyhmä mekaniikka, ja me pitäisi sinne rakentaa sitten smart komponentti sitten sitä, että millä ajetaan tätä ja sinne pitää saada se anturi. Mä mielestäni tein tästä jo jonkun videon. Mutta kertaan sun opintojen äiti. Modeling Smart Component. Sitten annetaan tälle uusi nimi. Tehdään siitä SC Vacuum Box. Se on Vacuum Box. Oho. Smart Component Vacuum Box. Nyt mitä me tarvitaan? Me tarvitaan tänne. Me tarvitaan tänne se logikkeitti. Sitten me tarvitaan attacker, millä me saadaan kappale kiinnitettyä. Sitten me tarvitaan detacker, millä me saadaan se irrotettua. Ja sitten me kyllä tarvitaan sinne vielä se line sensor, millä me tunnistetaan kappale, mikä otetaan kiinni. Eli täältä sensors ja line sensor. Bam. Katsotaan, saisiko näistä nyt rakennettua gripperin. Inputti, digitaali input, eli täältä voidaan lisätä inputti. Tehdään sinne DI. Grip tai DI Vacuum. Ok. Sitten tehdään outputti. No ei me tarvita outputtia. Me mennään tehdään tästä ihan nyt tämmöinen karkea versio. Ja tämä logikkeitti, se ei ole and, vaan se on myös not.
Ja attacker, detacker. Ja kun täältä tulee signaali vakuun päälle, niin silloin me voidaan aktivoidaan tämä line sensor. Ja kun sieltä tulee ja se sensed part siirretään tänne attackeriin ja attackeri kiinnittää sen sensed partin täältä parenttiksi vacuum toolin mekaniikkaan. Sitten pitää käydä vaihtaa, jos täällä joku arvo edes takaisin, niin sitten tämä Apple aktivoituu ja sitten close, eli se menee vacuum tooliin ja samalla se eksekuuttaa sen, eli käynnistää sen attack-komennon. Ja sitten kun se ei ole päällä tämä vakuumi, niin tämä on nolla ja tämä on ykkönen. Ykkösellä me sitten detakoidaan, eli irrotetaan se kappale. Ja se sama kappale, niin otetaan se kappale täältä tuonne childiksi tälle detakkerille. Eli tässä on tämä meidän vakuumityökaluun tarvittava älli. Eli inputista aktivoidaan se line sensor. Jos se löytää jonkun kappaleen, niin sensor out menee päälle ja se käynnistää tämän kiinnityksen ja tämän kappaleen, nimenomaan tämän kappaleen kiinnityksen, minkä se on löytänyt. Ja sitten kun tämä menee pois päältä, niin tuo muuttuu, tämä kääntää sen signaali ykköseksi ja se taas detakkaaraa sen saman mikä siellä attackerissa on ollut kiinni. Okei. Sitten meidän pitäisi vielä siirtää se, kun se on nyt meillä tämä vacuum box smart komponentti on täällä näin. Niin ja voitaisiin katsoa, siellä on nyt se tämä line sensor. Käydäänpäs muuttaa vähän line sensoria, tuplalikkaan sitä. Niin täällä radius on nolla, niin pannaan sinne vaikka 5 milliä radiusta. Apple. Sitten nähdään, että se on aika pitkä täällä. Ei sen tarvitse olla ihan noin pitkä. 100 milliä. Tehdään siitä vaan vaikka 50 millinen. Apple. Close. Ja sitten me siirretään tämä Smart Component Vacuum Gripperi tänne Vacuum Tool-mekanismiin. Haluatko päivittää paikan? Kyllä haluan. Niin sitten se hyppää tänne Tool Vacuumin koordinaatistoon tämä anturi mukavasti. Ja sitten me vielä tehdään semmoinen juttu, että tätä line sensoria niin pikkasen nostetaan lokaal-koordinaatistossa vähän tuonne ylöspäin, että se puhkaisee sen laatikon pinnan. Muuten se, jos se on tuossa samalla tasalla, niin se ei puhkaise sitä pintaa, vaan se jää sinne sisälle ja taas ei tule sitä tunnistusta. Elikkä noin. Se on nyt paikallaan. Ja voitaisiin kokeilla nyt ajaa tätä robottia. Valitaan täältä aktiivinen työkalu, on se vacuum-työkalu. Kaikki tulee mukana. Hyvä, koska työkalu on liitetty robottiin ja tämä Smart Component Vacuum Box on myös liitetty tuohon työkaluun, niin silloin kaikki tulee siellä mukavasti mukana. Eli nyt meillä on äly täällä gripperissä. Nyt meidän täytyy liittää se vielä sit sinne robotin IO:hon, mutta sitä ennen niin kokeillaan, että se edes toimiikaan. Ja käydään täältä hakupisteestä kokeileista ottaa kiinni. Vaan tuosta nivel kerrallaan ajon. Mennään patch et target täältä create path. Tehdään sinne maini. Eli tänne tulee tämä päärutiini.
ja työkalu on tuulivakuum, on nyt aktiivinen. Täältä ylhäältä nähdään nämä aktiiviset työkalut ja koordinaatit. Ne on nyt, tehdään nyt tähän WorkObject 0 tällä kertaa kaikki. Tuolta nopeudet, niin pannaan nyt sinne vain 400 ja fineiksi mä heti pistän kaikki pisteet, että saadaan nyt testattua tätä. Sen jälkeen tässä saadaan tuo työkalu suoraan ja ajettua tuohon tuota laatikon päälle. No ensiksi se voisi ajaa sen laatikon päälle, otetaan tuota lineaariliike, sitten otetaan snappityökaluna keskipisteet ja nuolesta kiinni ja se napsahtaa tonne. Tuo on ihan hyvä. Snappityökalu pois. Ja nyt mä haluaisin vielä kääntää, että on niin, että se olisi tuon laatikon suuntaisena. Niin otetaan tuolta hiiren oikealla ja linear jok. Ja Z:n ympäri, täällä on nyt miinus 104 astetta, niin jos mä panen sinne 0, katsotaan, niin sitten se on samansuuntainen kuin robotti, samansuuntainen kuin tuo laatikko. Ja Y:tä vielä pannaan sekin 0, niin se on nyt suorassa täällä laatikon suhteen. Ja nähdään tuolla tuo anturi, line sensor puhkaisee tuon laatikon pinnan. Ei ole kokonaan siellä sisällä ja kuitenkin eikä ulkonakaan. Elikkä line sensor tunnistaa. Mennään tuonne layouttiin. Klikataan tämä vacuum box. Ja nyt pannaan täällä vacuumi päälle. Pam. Sitten mä koitan ajaa tätä robottia, että lähtikö se mukaan. Lähti se mukaan. Hyvä. Mä otan Ctrl Z, mä haluan takaisin tähän paikkaan, että mä haluan tähän opettaa pisteen. Mennään patch, että target, jolla maini aktiivisena, vakuumityökalu aktiivisena, teach instruction. Tänne tulee, nyt ajetaan lineaariliikkeelle tuohon pisteeseen. Sen jälkeen mä otan vakuumin pois päältä, gripperistä, ja ajan sitten ylöspäin ja tehdään tänne teach instruction, ja tästä tulee meidän kotipiste. Kannattaa nimetä näitä täältä heti vaikka tässä vaiheessa. Target 10. Se on meillä P-haku. Ja target 20 on P-koti. Okei. Sitten pitäisi opettaa vielä jättöpaikka. Tässä on hyvä konsti nyt, että tämä Viev Robot Target, niin klikkaan sen, klikkaan tuon hakupisteen, pistetään vakuumi päälle. Jaa, no pitäisikö vielä, mennään vielä tuonne kotiin. Eli nyt testasin tätä Smart Componenttia käsiajolla tuolta, mutta nyt voisi vielä liittää tähän robottiin, tehdään sinne pari IOta. Mennään tänne Controller-välilehdelle, sieltä sitten configuration, IO-systeemi, signal, lisätään sinne new signal ja tehdään siellä DO vacuum. Ja type of signal on digital output ja access level all. OK. Ja restartataan tuo kontrolleri, että tulee voimaan nämä muutokset. Odotellaan taas rauhassa, että tämä muuttuu täällä vihreäksi. Okei. Elikkä nyt jos mennään tänne simulation, IO-simulaattor, tehdään tänne uusi lista, edit lists, new list. Sitten mä siirrän tämän DO-vakuumin tuonne mun listalle, niin sitten se näkyy mulle täällä oikealla. Mä voin täällä laittaa sitä päälle ja pois. Ja mä voin closea tuolta tuon smart komponentin ja mennään tänne homeen. Viev robot target, move lp haku, imu päälle, ajetaan kotiin. Oho. Okei, nyt se ei lähtenyt päälle.
koska me ei olla vielä yhdistetty tätä vakuumia siihen smart komponenttiin. Eli käytännössä voidaan ajatella, että sitä robotin IOta ei ole vielä kytketty sieltä logiikalta, robotin sieltä IO, ihan sitä fyysistä piuhaa ei ole vedetty sinne venttiilille, mikä ohjaa sitä imukuppia. Niin se tehdään täällä Simulation ja Station Logic välilehdellä. Ja Signals and Connections, Add IO Connection ja liitetään kontrolleriltä oleva lähtö DO-vakuumi tuonne Smart Component -vakuumboksin DI-vakuum. OK. Se ei ollut sen ihmeempää. Sitten ajetaan uudestaan tuonne hakupisteeseen. Nyt pannaan robotin lähtö päälle. Sitten ajetaan kotipisteeseen. Nyt meillä on boksi kyydissä. Okei. Mennään tänne homeen. Otan tuon Vie Robotet Target pois päältä. Otetaan nivelajo täältä ja ajetaan. Ei me tonne puolelle ajeta, kun ajetaan tonne puolelle. Tuohon noin. Ja sitten vielä, eikö siihen me jätetään. Siihen niin. Ja täältä otetaan, nyt tehdään Move J-komento. Täältä vaihdetaan tätä oletus- ja nopeutta, pannaan 600. Ja mennään fainisti siihen. Ja Teach Instruction. Ja nimetään tämä täältä. P-jatto. P-jatto lähestyminen. P-jatto lähesty. Ja sitten pannaan, voidaan ottaa vakuumi pois päältä. Poistetaan tuo kappale. Sitten ajetaan Vie Robotet Target ja kotipisteeseen. Meillä on tässä hyvä tämä lähtötilanne. Nythän me tarvitaan vielä signaali tuolle. Oliko tämä nyt niin, että se lähti kyllä paremmin toimimaan? Otan Ctrl Z ja ajetaan tämä vielä kuitenkin tuonne hakupisteeseen. Oho. Oi, oi, oi. Tämä Ctrl Z on vähän tämmöinen vaarallinen juttu välillä, että nyt se lähti jo tekemään tuolla näitä muutoksia, mutta pannaan imu päälle, mennään hakuun, imu pois ja kotiin. Ja nyt mä synkkaan tuonne Rapidin puolelle. Mä käyn tekemässä siellä sitten nämä muut muutokset. Täältä moduli ykköseen menee ja useriin, user-modulin toi työkalu. Seuraavaksi avaan tämän Rapidin. Module 1. Otetaan tästä hiiren oikealla New Vertical Tap Group. Ja ajetaan tuonne hakuun. Sitten ajetaan mä kopsaan ton Ctrl X tonne ja Ctrl V ajetaan ensiksi kotipisteeseen. Tämähän on teille jo sitten selkeää kauraa, tämän pään koodaaminen. Kopsataan tuo haku, Ctrl V ajetaan Move J:llä, sitten offsetilla P-hakupisteen yläpuolelle. Ja se onkin fainisti ja sitten pannaan täältä set do. Set do ja vakuum. Pam. Sitten kopsataan tuo rivi. Tuo meni vähän väärään paikkaan ensinnäkin. Siirretään tuolta oikealle paikalle.
Sitten kopsataan vaikka tuolta tuo kotipiste tuonne, ajetaan sinne ja sitten ajetaan muujiin lähestymispisteeseen, jättölähestyminen ja sitten mä paan tänne reset do vacuum apply. Ja tässä on nyt se ongelma, että no pian me nähdään mikä se ongelma on. Pistetään tästä simulaatio päälle ja katsotaan. Ei tapahdu mitään. Ei se kyllä herjaakaa mitään. Pannaan stoppi uudestaan. Joo, tämähän oli kans taas vähän mielenkiintoista, koska siellä on mainit, siellä on kaikki systeemit. Mikähän voisi olla? Simulation. Me testattiin tuota kuljetinta äsken. Niin simulation setupissa meillä on tämä robotti ei ole ollenkaan aktiivisen. Silloin alussa kävin ottaa sen pois päältä. Close, simulointi päälle, käy hakemaan, tuonne tulee uusi laatikko, se ajaa tuonne jättöpaikkaan, sitten simulaatio loppuu, koska ohjelmankin suoritus loppuu. Sitten jos otan Ctrl Z tässä, simulation setup. Tänne pannaan continues, close, katsotaan mitä se sitten tekee. Okei, tuo lähti tuolta jo karkuun. Täällä ei ole nyt mitään kontrollia tolle, että se vaan käy hakemassa. Tuo nyt pysähtyi ihan niin kuin piti. Tämä käy hakemaan sitä, että seuraavaa. Tuonne syntyy uusi, koska simulaatiossa niin pitää tullakin. Se tiputtaa kappaleen pois. Tämä lähtee hakemaan uutta. Kerkeekö se tulla tuolta? No justiin kerkesi. Ihan niin kuin olisi niin kuin ajateltu, mutta ei tätä ollut ajateltu. Että periaatteessa tämä voisi niin kuin toimiakin näin. Mutta kyllä nämä kaikki laitteet pitäisi aina synkata keskenään niin, että se hakisi vasta sitten, että se odottaisi. Tuota pitää laittaa joku output-signaali, että aina kun tuota tulee, tiedetään, että siellä on osa paikallaan, että saa käydä hakemassa. Sitten täällä toisessa päässä, tämä on vähän surullisen näköistä, kun meillä tulee, katsotaan mitä tapahtuu, kun se seuraavaa vie sinne. No, vielä se meni ihan hyvin. No hyvinhän se menee. Onhan tässä niinku tää tämmönen. Tässähän on oikein tämmöistä koronaviihdettä. Onko tämä nyt tätä insinööriviihdettä? Voi katsella, että mitä kaikkea tässä tapahtuu, kun noita tarpeeksi paljon tonne tulee. No mähän testasin sitä sillä vessapaperikuljettimella, että sehän kaatui sitten loppujen lopuksi koko höskä. Mutta tämä toimii nyt tässä näin. Ja mä vaan nyt stopille ja tässä kohtaa Ctrl Z toimii niin, että päästään tähän alkuun takaisin. Okei, ja tuo, tämä sen teki, tuo ensimmäinen kappale lähtee tuolta heti liikkeelle. Se johtuu varmaan siitä, kun meillä se simulointi on täällä
continuous vai lähteekö se, lähtee se näköjään muutenkin. Se kerkee se kuljetin sen verran lähteä käyntiin, että onko toi tullut sen verran yli siitä? Ei, kyllä sen siellä pitäisi olla aktiivisia. No, ei me nyt tuosta mietitä. Me tarvitaan signaali tuonne robotille siitä, että täällä on kappale paikallaan. Mutta isompi ongelma tässä oli oikeastaan se, että nyt tänne rupesi kerääntyä aika paljon tavaraa. Me voitaisiin laittaa tuonne kilometrin pitkä kuljetin, mikä vie sitten noin kappaleet pois tuolta, mutta sehän on aika helppo, mutta kun tuommoinen kuljetin ja määritellään, että se on fysiikkamallinnus niin, että se vie kappaleen sinne. Me voitaisiin tehdä, olikohan siellä sellaista lavaa, missä olisi kaulukset, niin voisi tehdä semmoisen paikottimen samalla. Katsotaan. Tehdään tämmöinen lava tänne nyt, mikä hävittää noita laatikoita. Katsotaan, jos mulla on täällä, olisiko mulla täällä sellaista, ei tuolla kyllä ole. Voihan me tietysti piirtääkin semmoinen, näitä lavojahan on tuolla, ja sitten meillä on myös täällä, täällä Equipment Builderista löytyy lavoja. Mutta mä voisin vielä vähän leikkiä tuolla fysiikalla sen verran, että tehdään semmoinen yksi iso laatikko tänne. Ja laitetaan se laatikko vinoon, niin sitten kun me viedään sinne tuo kappale, niin se samalla paikottuu sinne ja sitten se häviää siitä. Niin. Kun on tällaisia paikoitusjuttuja, niin niitä pystyy kanssa aika kivasti tekemään nyt tämän fysiikan avulla. Ennen se oli tosi työlästä saada kappaleet täällä liikkumaan niin kuin halusi. Toi fysiikka auttaa tosi paljon, mutta toisaalta taas siitä on kyllä aika paljon haittaakin. Tehdään boksi. Tehdään tuommoinen 1200 kertaa 1000. Ja korkeus on vaikka 150 millin laidat tulee siihen. Create. Sitten tehdään toinen laatikko, mikä on 1180. Hetkinen, se oli 1200. Jos 10 millin seinämä, tehdään 1160. Tulee 20 millin seinämä ja tulee 960 tuohon suuntaan. Korkeus voi olla sitten vaikka 300. Ja sitten pitäisi paikottaa se vielä niin kuin tämän toisen kappaleen keskelle. Ja vähän nostaa vielä ylöspäin, että saadaan se pohjakin. Eli pannaan tämä korkeus 20 millin ylöspäin. Sitten Y-suuntaan 20 milliä ja X-suuntaan 20 milliä. Niin nyt meillä on kaksi sisäkkäistä boksia. Create, close. Sen jälkeen nyt meillä on part 2 ja part 3. Sitten täällä on tämmöinen kuin subtract. Ja subtract, mikä me vähennetään, niin vähennetään tästä part... Aha. Part kakkosesta vähennetään tällä body kolmosella tästä part kakkosesta. Ja sitten täällä on näin originaalit, niin ei me pidetä niitä. Me halutaan, että sinne tulisi yksi laatikko nyt tästä, kun mä painan create. No tuli. Close. Closetaan. Tuo nyt meillä on tämmöinen. Asemointi kautta poisto lava.
Ja tätä me voidaan nyt sitten, esimerkiksi täällä on Modify ja Graphic Appearance, niin löydettäisikö me täältä Wood 1. No toi on vähän köykön näköinen. Mites tää? No joo, olkoon nyt tämmönen, tällainen lava. Me voidaan myös täältä ottaa jotain tekstureja, niin kuin vaikka jonkun naamankuva tai mitä nyt vaan ikinä tehtaan seinän. Tai tämä voi olla ihan mitä vaan. Niin, vaikka tänne lattiankin voisi tehdä niin sen pohjapiirustuksen siitä layoutista. Sen voisi panna tänne pohjalle ja sitten katsella kamat paikoilleen sen mukaankin jopa. Tämä tuo kanssa aika paljon kaikkia mahdollisuuksia. Kokeillaan nyt huviksemme tämä import. Ja esimerkiksi täällä on ne vessapaperijutut, mitä mä olin tehnyt. Pictures. Olisiko täällä joku, otetaan tuota nyt näin kevään kunniaksi, niin hieno leskelehti kuvio tuonne laatikkoon. Eli tässä on myös niinku tosi paljon mielikuvitus, vaan keksii, mitä kaikkea käyttää tuolle voi tehdä. Ollaan nyt tylsiä, tehdään tämmöinen hieno paneloitu tota kappale. Sitten siirretään se tuolta muualle. Otetaan se tuohon. Sitten mä voisin, otetaan orientointia ja käännetään sitä vähän näin ja sitten käännetään sitä näin ja vielä vähän näin ja sitten siirrellään sitä. Nyt me ajetaan sitä tämän oman koordinaatiston suuntaan, mutta sitten täältä voidaan valita, että ajetaan sitä Worldin suuntaan, niin silloin se liikkuu täällä tämän solun maailman koordinaatiston suuntaan. Okei. Olkoon nyt vaikka tossa. Sitten seuraavaksi me tehdään ja laitetaan tälle fysiikkamallia vähän, eli mennään tänne asemointipoistolavaan. Physics behavior, se on fixed. Se on fixed ja se vaikuttaa näihin dynaamisiin kappaleisiin täällä ympäristössä. Testataan nyt ensiksi tämä homma ja opetetaan sinne se toi poistopaikka vähän uuteen kohtaan ja toivotaan, että näin kaadu nämä kappaleet sitten täällä. Okei, mennään homeen. Otetaan vielä robotet target, mennään sinne hakupisteeseen. Pannaan imu päälle. Haetaan lähestymisen jättöpisteeseen. Ja sitten veivataan tämä. Tonne. No. Käännetään tätä asentoa. Tämä on täältä aktiivinen työkalun mukaan tämä orientaatio. Nyt me olisi voitu opettaa koordinaatista tähän. Tänne boksiin, niin sitten olisi ollut helppo tehdä ohjelma sinne, mutta mä nyt vähän oion tässä. Se ei ole nyt tässä päällimmäinen asia. Eli jos sen jättäisi vaikka tuohon, se ei saisi olla ihan kiinni täällä. Eikä se olekaan. Niin katsotaan, mitä se sanoisi tuosta. Ja mä laitan tähän nyt yhden pisteen uuden teach instruction ja sitten se on
P-jatto. Ja nyt mä tein ohjelmaan sinne muutoksia, joihin siellä Rapidin puolella mä en synkannut niitä tänne. Se on tässä, kun tehdään tätä ohjelmaa täällä vähän välillä täällä ja välillä siellä, niin tämä synkronointi on sellainen paha paikka välillä, että mä melkein nyt synkkaisin sen, synkronoidaan tuolta Rapidilta tänne stationille. Okay. Nyt sinne tuli nämä IOt, mutta se jättöpiste meillä on kyllä toki täällä, mutta nyt meidän pitäisi ajaakin tähän jättöpisteeseen, että me saadaan se siirrettyä tuonne Rapidin puolelle, niin mä siirrän tuon jätön tuohon. Mä siirrän sen täällä tänne oikealle paikalle. Jättö lähestyminen ja sitten P-jättö. Ja sitten otetaan tämä synkata Rapidille. Ja täältä voi valita, että jos haluaa synkata ainoastaan sen jättöpisteen sinne, niin ei sitten sekaa mitään muuta. Okei. Sitten vaan testaamaan. Ajetaan Vievi Robot Target ja ajetaan tuonne hakupisteeseen. Ja sitten otetaan imu pois päältä ja ajetaan kotipisteeseen. Ja nythän tätä on mielenkiintoinen testata. Mä koitan siirtää tätä pikkasen tuonne päin. Ja heittää sitten, playtä. Niin tuo lähti nyt hakemaan tuolla. Ja toi ensimmäisen se niinku kyllä missaa. No katsotaan näitä vähän liikeratoja täällä. Jaha, program stopped. Odotetaan Ctrl Z. Mennään Rapidiin. Mitä siellä nyt mukaan oli? Ei se tullutkaan sieltä se jättöpisteeseen ajo. Ei se mitään, otetaan tuosta copy. Tehdään tuosta P-jättö. Ja sitten resetoidaan tuo ja sitten ajetaan tuo kotipisteeseen. Ja nyt jos haluaa tätä simuloida pitempään, niin voihan tänne panna wait time vaikka 3 sekuntia tai 10 sekuntia tai mitä vaan, mutta nyt muutetaan se sieltä simuloinnista taas sitten Apply. Sitten synkataan tuonne stationille. Mä kyllä ihmettelen vähän, miksei se tää, nyt se toimii ihan niin kuin piti, että se lisäisi vaan sen kotipisteen. Ok. Pistetään playlle. Ja tätä mä en ymmärrä, miksi tuo eka menee aina ohitti, mutta ei voi mitään. Niin ja nyt tietysti käydään muuttaa toi simulaatio niin, että me ollaan continuous mode päällä. Play. Wow, tuohan oli hieno lähteä suoraan tuolta kotipisteeseen sitten. No, se nyt on niin nuukaa. Nyt on kiva katsoa, mitä tää duunaa tässä. Ei se ihan jaksanut liusua tuonne. Toi kulma on vähän liian vähän.
Katsotaan, tämän simuloinnin aikana vähän voidaan härnätä tätä. Tämä on aina tosi terveellistä. Ei kun loukkaa. Niin, tuo kulma oikeastaan. Ei oikein nyt, ei tämä oikein nyt toimi, mutta tämä toi jättöpaikkakin opettaa uusiksi. Ja sitten ehkä voidaan miettiä näitä materiaaleja, että minkälaisia materiaaleja. Tämä nyt rupesi menemään nyt sillä lailla, että mennään tänne homeen. P-jättö, vie robotet target, ajetaan vähän ylemmäksi. Oho. Olisi kannattanut tässä laatikko kyytissä. P-jättö ja modify position. Otetaan se tuohon. Katsotaan nyt. Katsotaan, mitä tämä nyt sanoo. Ja se pitää tietysti synkata tuonne Rapidiin ensin. Ei ihan vieläkään mennyt. Me voidaan täältä materiaalia muuttaa. Tehdään tästä teräs, concrete, plastic. Olisikohan toi lasilla pienempi tota kitkakerroin. Tämän olisi voinut kyllä heivata tuolta pois. No ei ne oikein tyylikkäästi kyllä paikotu tää. Koska se on vielä toi jättöpaikka vähän eri paikassa. No, mutta tässä on nyt tää, että niitä saadaan tuonne siirrettyä. Mutta sitten niitä pitäisi saada sitä poistettuakin. Tehdään näin, että tehdään nyt vielä nopeasti tästä nyt semmoinen pikkuinen smart komponentti tähän, millä me saadaan ne poistettua täältä ne kappaleet. Elikkä modeling, smart component ja tehdään tästä tämmöinen kuin smart component poisto. Ja lisätään tänne komponentteja, tarvitaan sensor, otetaan tämmöinen this is any offset inside of a volume. Täällä on vähän erilaisia näitä, mutta otetaan nyt toi perus plane sensor, sitten lisätään sinne action ja sinkki. Ja pitäisikö vielä lisätä tänne aika. Lisätään
stopwatch ja sitten tommonen comparator. Eli verrataan aikoja. Sitten mennään designiin, plane sensor. Plane sensor käynnistää kellon. Auto reset pannaan päälle. Aktiiviseksi. Compare. Value A. Ja silloin kun se on suurempi kuin vaikka 4 sekkaa apply, close ja value A tulee täältä total time. Kun value A on suurempi kuin 4, niin silloin lähtee output ja eksekuttaa sen sensed partin, mikä tuolta löytyy täältä plane sensorista. Sinne tulee kappale. Tämä menee 1:ksi, käynnistää kellon. Kun kellon arvo on suurempi kuin 4, tämä outputti menee päälle ja se tuhoaa sen löydetyn kappaleen. Näin niin kuin periaatteessa. Sitten laitetaan, mennään tänne vievin puolelle. Meillä on nyt tämä poisto täällä ja meillä on tämä plane sensor. Haluttaisiin tämä plane sensor tonne. Apply. Sitten me haluttaisiin mitenkä me nyt haluttaisikaan tämä sitten. Jos se olisi vaikka, ei nyt, se on kyllä vähän huonossa paikassa. Eihän se näy tuolta. Pistin sen tuonne sisään. Eli se voisi olla vaikka, jos se nyt tuossa sitten huomaisi. Sitten hei, nyt kun muistan, niin otan tämän kappaleen tästä, tämän laatikon modifier, niin että se ei löydä sitä, että se ei hävittää tuon laatikon muuten tuosta. Eli nyt jos se laatikko osuu tuohon plane sensoriin, pannaan se tuohon noin, niin sitten se häviää siitä hetken päästä. Noin niin kuin periaatteessa. Ja ei muuta kuin käydään katsoa simulaatio vielä. Täällä nyt kaikki aktiivisena. Joo, kaikki on päällä. Pannaan tuo pois tuosta ja pannaan playlle. Ja katsotaan, saatiinko me tämä nyt tässä normiajassa nyt tehtyä. Pitääkö minun jäädä vielä tätä jälkitöikseen miettimään. Nyt lähti se kello käyntiin. Ei tapahdu mitään. Otetaan tämä poisto täältä ja edit component. Katsotaan, mitä täällä oikein tapahtuu. Kello käy, niin kello ei nollaannut koskaan. Okei. Okay. Meillä on tässä joku pieni häiriö. Tuo on kyllä, niin, pitäisi olla nolla ensi. Okei. Lisätään sinne tämmöinen vielä, että
kun simulaatio starttaa. Tuossa. Niin se resetoi ton kellon. On vähän pienemmän, ei oikein paljon pienemmän. No nyt ne mahtuu tuohon ja nyt mä voisin execute, nyt se tunnistaa ainakin tuon kappaleen, mä painan execute, se hävisi sieltä, pannaan playlle, tapahtuuko täällä nyt mitään, hävisi. Mutta toi total time on tuolla nyt 4, eli se pitäisi nollata aina. Joo, tässä on vielä se, että täytyy tätä muokkata niin, että aina kun sensor joko täällä simuloinnin startissa tai kun tulee not, kun plane sensorista tämä on nollaksi, tämä menee ykköseksi. Niin sekin resetoi aina tämän kellon. Nyt kun se hävisi se kappale sieltä, niin se samalla nollasta on kellon, kun tämä meni nollaksi, tämä plane sensorin lähtö. Niin nyt sitten, ja nyt taas lähti kello käyntiin ja sieltä sen pitäisi hävitä. Okei. Tästähän tuli varsin toimivan näköinen solu, noin niin kuin periaatteellisesti toimiva. Jes. Mä pään stoppia tuohon kohtaan. Sitten mä tallennan tämän. Olisi kannattanut ehkä tallettaa välillä muutenkin. Kappaleen. Poisto. Syöttökuljetin. Kappaleen poisto, syöttökuljetin, mahtava nimi. Save. Sitten otetaan file, share, back and go. OK. Sitten mä menen tänne portaaliin. Sitten mennään tänne Robot Studioon. Back and go examples. Muokkaa. Sitten documents, Robot Studio, solutions. Tuolta ja täällä meillä on jossain. No. Mihinkä minä laitan? No. Otetaan uudestaan.
Kappaleen poisto syöttö kuljetti R stationeissa, sorry. Okei. Okay. Ei solutioneissa, vaan stationeissa. Back and go tuolta. Pam. Kappaleen poisto syöttö kuljetin back and go. Apple. Kappaleen poisto syöttö kuljetin. Yes. Okei. Eli summa summarum. Siinäpä teille oiva ohje. Ja otan täältä nyt nauhoituksen pois päältä.